Ciao, meikä on tosiaan ciao. Tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa me tosiaan jotain kuuta ei mennä hypikseli vaikka Jonneille siksi aikaa. Ja joo, eli totta tosiaan tässä videossa me tehdään kuut ei minun kanavalleni. Mennä vaikka normal mode pelaajalle. Elikkäs me tehdään livenä tää, ei mitään sick editationeja ja muuta vastaavaa täällä lagaa ja millä paikkakunnalla asut? Mikä on sun oikea nimi? Pelaatko muita pelejä? I live up in your ass, eli asun perseessäsi. Millä, tai mikä on minun oikea nimeni? Minecraft Jonne Player Keep 69 Creeper ES perseessä, reikä vittu saatana. En mä tii. Joku tuon tyyppinen varmaan. Ainakin te olettaisitte näin. Okei, se oli jännä klatsch. Pelaatko muita pelejä? No siis, mä oon nyt jonneillut tässä pari päivää pelkkää GTA:ta aika lailla. Joten, joo, kyllä mä nyt aika paljon. Ainakin omasta mielestä. Sitten seuraavaan kysymykseen, joka on, että... En tiedä, koska koitan tryhardilla. Okei. Eli seuraaviin kysymyksiin, ootko ikinä runkannut? Ootko pannut pakaputkeen? Ootko likainen? Ootko käynyt huorissa? Ootko ikinä runkannut? No tuota selvää. Ootko pannut pakoputkeen? No jos sun perseessä on pakoputki, niin totta munassa. Ootko likainen? No aina kun mä kosken suhu. Ootko käynyt huorissa? No jos sä lasket mut siis sellaiseksi, niin joo. Mitä harrastat? MP minä pelaatko muita pelejä kuin minä? Ja totta noin. Eli aloitetaas. Mitä harrastan? Mä harrastan YouTubea ja sit mä soitan myös kitaraa. Believe it or not. MP minä. Sakari Suurla. En mä edes muista valitettavasti kuka sinä olet. Joo. Hyvä muisti mulla. Mulla on oikeesti tosi tosi huono nimi muisti. Älä please vielä mun tappo. Stop it. Get some help. Joo. Seuraava kysymys. Tai seuraavat kysymykset. MP, Megis, MP, Overwatch, MP, minä. Onko sulla jotain tavoitteita YouTuben suhteen? MP, Megis. No normi Megis on mun mielestä tosi pahaa. Mä en tiedä miksi. Mut sit se sokerit on ammu. Ja sit kaikki on nyt siellä saatanan trolli. Se on ihan hirveetä. Ei kukaan voi tykkää. Se on oikeesti hyvä. Se on oikeesti hyvä se. Sokerit on Megis. Kukaan ei vaan tykkää sit jostain susta. Mä oon silleen, why though? Why can't nobody love me? Ja starta. Sitten MP Overwatch. No onhan se ihan kivan näköinen peli, mutta ei mun kone tyylin pyörittää sitä. Pyörittäis varmaan huonommin kuin Paladins, ja mulla on Paladins siis 40 FPS huonommilla resoluutiolla asetuksella, että... Jos olisi parempi kone, niin harkitsisin jopa ostoa. Mut ykkösprioriteettina on totta kai GTA PS, ei kun PC itse asiassa, ei PS. En halua sitä pleikkarille enää ikinä. Vaikka siinä ei ole mitään vikaa, koska se oli alkuperäisesti sille tarkoitettu. Mut sit se tuli noille next konsoleille ja siinä on kaikki first personit ja muut siistit juttuset. Joten mieluummin mä haluaisin nyt sitä pelata ainakin. Mites mä eskaloiduin tähän? Koska kysymys oli MP Overwatch. Mut anyway, seuraava kysymys oli siis, mä unohin jo. Onko sulla jotain tavoitteita YouTubessa? Ei kun, on MP minä, Komo PvP. Aieeeä. Vaikka onko muieeeä. Joo. Ja, onko sulla jotain tavoitteita YouTuben suhteen? No, aivan helvetin hauska. Totta noin. No ei vaan. Mun tavoitteena YouTuben suhteen on, että mä pidän tämän mahdollisimman pitkään mukavana harrastuksena. Enkä haluaisi kyllästyä tähän, koska... Niin. No, no, ne on ne mun ykköstavoitteet. Ei mitkä, saa 10 miljoonaa tilaa ja viikon sisältä mä lyön sua.
Unelmat, rip. Vaihtaa tämä. Joo, no mä kusin sille. Anyway. Sit seuraava. MP, kun lempiruoka, lempiservo, mistä tulee nimi etsemiseen PP. Okei, lempiruoka. Varmaan hesesubi tai pizzeria tai tortilla. Se on hyvä. Lempiservu. No varmaan tällä hetkellä Hypixel. Nytkään en oo vähän aikaa pelaillut kyllä Hypixelissä. Mut joo, nyt tai nyt jos tälläkin hetkellä pelaa, mutta... Anyway, ei ollut pointti. Sitten, mistä tulee nimi etsämiseen PP? Se tulee siitä, kun mä olin pienempänä kautta nuorempana kautta aikaisemmin aivan jäätävän suuri Master MC PvP fanin runkkari päälle. Mä halusin olla mahdollisimman samanlainen, mutta en kuitenkaan sille, että mä haukutan copycatiksi. Mulla oli kaikki sen lopetukset ja muut vastaavat käytössä ja tälleen. Ja no, mä en halunnut olla täysin samanlainen, mutta todella mahtavan samanlainen. Joten siitä tuli nimi Master ei kun etsi MC PvP. Miksi mä sanon Master MC PvP? Anyway. Ja nyt koska Master on lopettanut, kiitennyt se täysin, koska hän ei pelaa enää Minecraftiäkään. Joka on varmasti teidän kaikkien mielestä myös surullinen asia. Niin tota, nyt se nimi on käytännössä täysin vapaa minulle käyttööni. No ei vaiska, en mä tiedä. Mut siis toi oli se selitys aika pitkälti. Ja sitten seuraavaan kysymykseen, mä oon kuollut tälle jätkälle. Eli seuraava kysymyshän oisi siis, miksi et pelaa munkaan? Koska no mä en oikeastaan puhunut kenenkään kaskitasoja. Sitten sen seuraava kysymys, mikä sun oikea nimi on? Vastasin jo, mä unohin kyllä sen jo, mutta hyvin meni. Hautu etsemisen päivä, unohan oma nimes. Joo. Sitten seuraavaan kysymykseen, joka olisi... Miksi mä oon vastaamassa siihen niinku ihan tolle? Herra Jumala sillä paljon. Onko sulla unelma? Jos on, niin mikä? Ei mulla oo. Herra Jumala, mä oon surullinen ihminen, ei mulla oikeasti oo. No, anyway, seuraava. Tän on yksi. En mä tiedä. Pystytään onnellinen elämä, perhe ja muuta vastaavaa. Seuraava. Mikä lempi texture pack, miksi? Häh? Lempi texture pack ja miksi CPS-ennätys mulla on isompi? Mikä on tuo lause? No, lempi texture pack. Tällä hetkellä aika pitkälti default. Ja sitten seuraava. CPS-ennätys. Olisiko nyt ollut jotain hikisen 14? Vai? En ole varma. Mut sekin tuli sit niinku leipimodin CPS-testerillä, että niinku... Jos menis jostain netistä testaan, niin se olisi varmaan jotain 12. Ehkä. En tiedä, mut leipimodin valehtelut. Sitten... Lempipelimuoto. Varmaan tällä hetkellä joku survival kautta jotkut niin kuin mapit, custom mapit. Mä en oo survia kuvannutkaan teille muuta, enkä oo kyllä pelannutkaan vähän aikaa. Mut 1.12 päivitys vaikutti ihan kivalta, kun mä oon kattonut DJ Sledgeä esim. Se on muuten ihan ykkös YouTubetta tällä hetkellä. Kaikkien niinku Minecraftista. Tai niinku Minecraftista. Ylipäätään. No mut, anyway, seuraava kysymys. Oisko sitten? Miksi vaihdit skiniin? Koska tää on hauskempi. Ja mun tarkoitus oli olla hauska ja nauttia tästä, joten mä nautin tästä skinistä tällä hetkellä. Olepas paska selitys. En tii, läpällä. Sitten seuraava. Lempitubettaja DJ Sledge Minecraftissa, jos muuten The Odds One Out. Tai The Odd One Out. Mitä sen ikinä haluukas sanoa. Anyways, days ja gays.
Mikä hiiri sulla on? Mulla Logitech M90 on muuten kova. Mun Razer Deathhacker Chromani on tällä hetkellä seksikäs hiiri, joten mulla on semmoinen. Mulla on myös muitakin hiirejä, mutta käytän tätä, koska tämä on kallein, joten kallis on aina paras. Tai kallein on aina paras, ei nyt oikeasti. MP mine ihan jees, MPCS pelaisin. Jos kone pyörittäis MP sinä, Electro Gaming äijä. Koska sunkaan oli joskus kiva pelata. En tiedä enää, koska en ole pelannut pitkään aikaan ylipäätään kenenkään kanssa niin kuin kunnolla raharannut ja tälleen. Paitsi silloin ekana päivänä, kun mä tulin takaisin. Ja ne parit muut päivät silloin. Mut anyway, seuraava kysymys. Ei ollut. Tässä on tarpeeksi kysymyksiä, vastat sit kaikkiin. Vastasin. Halutaan. Kysymysmerkki. The fuck? Elikäs se varmaan tarkoitti sitä, kun mä kysyin, että haluatko te survivalia, sit se oli halutaan. Mut mikä se kysymys siellä oli? En tiedä. Mulla ei mitään kiirettä tässä, joten joo, mennään se alas sittenkin. Töksistä! Sitten seuraava kysymys olis, että... miksi aloitit Minecraftia ja milloin aloit? Mä aloitin... Muutama vuosi sitten, 27. päivä kesällä, sain oman käyttäjän ja sitä aikaisemmin jotain muutama kuukauden olin pelannut. Joten tälleen. Miksi aloitit? Koska se oli silloin kiva peli. Niin kuin mun kaverienkin mielestä. Ja sit mä olin siellä, ei enää mäkin haluu. Okei, se ei ollut täällä. Jatketaan. CPS. Missä se on täällä? Onko se täällä sit? Missä oli se? Klik tässä tuolla. About 13 näkyy tossa. Muistakaa, että se saattaa kusettaa. Tyn tyn tyy. Ja se ei ollut kysymys. Joo, no mut siis kiitos kun katsoitte tän videon. Tää oli mun Q&A. Ja mulla ei ollut muuta seuraavaksi. Tässä olisi kuitenkin vain sanottava ciao. Heippa alas. Heippa.